mä olin innoissani, mutta mä ymmärsin myös sen, että tää tulee olemaan jännittävää. Sitä on korkea. Oi, oi, oi! Mä rupean aina, kun mun adrenaliini virtaa, niin rupeaa itkettä. Mä vihaan tätä. Oh, tää on ihan hirveet. Miks mä suostuin tähän? Miks sä suostuit tähän? Siinä vaiheessa mä tunsin sen, että okei, nyt rupeaa vähän sydän tykyttää. Ai! Semmoinen pikku jännitys tuo lisää fokustavaa, että se on musta ihan tervettä. Ai ai ai! Meitä on kaksi ammattikuskia yhdessä autossa, niin tuplasti etua tähän tilalle. Mä haluan aina tehdä juttuja, mitkä vähän haastaa.